Peltoja on lannoitettu perinteisesti mineraalilannoitteella tai karjanlannalla. Näiden lisäksi nykyään voidaan käyttää orgaanisia lannoitevalmisteita ravinteiden lähteenä. Komposti ja märätysjäännös ovat esimerkkejä orgaanisista lannoitevalmisteista, jotka voidaan valmistaa kasvi- ja eläinperäisistä jätemateriaaleista. Niiden avulla peltoon voidaan lisätä sekä ravinteita että orgaanista ainesta. Orgaanisia lannoitevalmisteita tuotetaan eri puolilla Suomea sijaitsevissa biolaitoksissa. Orgaanisen aineksen käsittely voi olla esimerkiksi kompostointia, mädätystä tai kemiallista prosessointia, tai aines voidaan kuivata korkeassa lämpötilassa ja puristaa pelleteiksi. Orgaanisten lannoitevalmisteiden sisältämien ravinteiden avulla mineraalilannoitteiden käyttöä on mahdollista vähentää. Erityisesti jatkuvassa viljanviljelyssä orgaanisen aineksen lisääminen peltoon on tarpeen. Näille lannoitevalmisteille tarvitaan yleensä väliaikainen varastointipaikka pellon lähistölle. Varastointiratkaisuja on selvitetty ja niitä ohjeistetaan kansallisella tasolla. Orgaaniset lannoitevalmisteet levitetään ja mullataan yleensä ennen kylvöä. Levitys on tehtävä huolellisesti, jotta tuotteen liukoinen typpi saadaan levitettyä tasaisesti. Nyt keskitymme maanparannuskompostin levittämiseen. Viljalohkot ja savimaat yleensä ovat sopivia maanparannuskompostin ja muiden orgaanisten lannoitevalmisteiden käyttöön. Viljelijä voi levittää lannoitevalmisteen itse tai käyttää urakoitsijaa. Urakoitsijalla voi olla tehokkaampi levityskalusto, mutta levitys on yleensä ruuhkaiseen aikaan. Omalla kalustolla viljelijä voi tehdä työn haluamanaan ajankohtana. Maanparannuskompostin käyttö suunnitellaan etukäteen valmistajan antaman tuoteselosteen perusteella peltolohkon viljelysuunnitelmaa tehtäessä. Orgaaninen lannoitevalmiste sopii fosforin varastolannoitukseen ja sitä käytetään ympäristötukiehtojen ravinteiden käyttörajoitusten mukaisesti. Liukoisen typen pitoisuus maanparannuskompostissa on yleensä pieni ja esimerkiksi viljakasvusto vaatii typpitäydennystä kylvön yhteydessä. Suunniteltuaan maanparannuskompostin käytön viljelijä teki tilauksen ja kuljetusliike toi kompostin pellolle talvella routaantuneen maan aikaa. Kompostiauman alla kokeiltiin pohjakerroksena olkea. Viljelijä muotoili auman etukuormaimella yhtenäiseksi niin, että sadevesi valuisi hyvin sivuille. Kompostiauma purettiin toukokuussa heti, kun peltomaa oli kantavaa. Kaluston käytön harjoitteluun kannattaa käyttää hetki aikaa. Kun kaluston ominaisuudet ja säädöt ovat hallussa, on selvitettävä levitettävän tuotteen ominaisuudet. Jos tuote ja kyseinen erä on kuivaa ja tasalaatuista, on levitys kaikkein helpointa. Kostean ja paakkuisen lannoitevalmisteen levittäminen on vaikeampaa. Jos levitysjälki on epätasainen ja raidallinen, vilja tulentuu epätasaisesti. Pystykelamallin levityskuvio on aina huipukas, sillä vaunun keskilinjalla levittyy suuremmat määrät kuin laidoilla. Lisäksi kuvassa olevassa vaunussa ei ole säätöporttia, joten levitysmäärässä on suuria vaihteluita ajosuunnassa. Pohjakuljettimen nopeus ja takaosan säätöportti vaikuttavat vaunusta ulos tulevan kompostin määrään. Levitetyslautasten pyörimisnopeus vaikuttaa lentorataan. Pystykelalevittimessä levityslautaset ja ajoitinkelat ovat yhdessä. Vaakakelalevittimessä levityslautasten pyörimisnopeus ei ole riippuvainen ajoitinkelojen pyörimisnopeudesta. Levityksestä saadaan tasainen limittämällä levitystä sopivalla tavalla. On tärkeää pitää levityslautaset kunnossa. Jos levityslautasten siivet ovat näin kuluneet, levitystasaisuus saattaa olla tällainen. Kun levityslautaset ovat kunnossa ja pystykalalevittimessä on toimiva säätöportti, levityskuvio voisi olla tällainen. Tällaiseen tulisi pyrkiä. Levitys täytyy tehdä maltilla.
niin että keskellä levittyvä määrä ei ole liian suuri. Syy voimakkaaseen huipukkuuteen on usein liian suuressa pohjakulittimen nopeudessa. Levityksen jälkeen maanparannuskomposti mullataan pintamaahan esimerkiksi joustopiikkijakeella. Pintamuokkaus voi tasoittaa levitysjalkoja vähän, jos se tehdään ristikkäin levityksen ajosuuntiin nähden. Tämäkään ei pelkästään riitä, vaan itse levityksessä on toivittava maltilla. Liika kiire levityksessä kostautuu epätasaisena kasvustana. Levitysvaunun säädöt on sovitettava levitettävän materiaalin ja levitysmäärän tavoitteen suhteessa. Testaa levitysvaunua kyseisen kompostierän kanssa ja säädä pohjakuljettimen nopeus riittävän pieneksi. Tasa levitys sopivalla limityksellä. Säädä levitysmäärä ajonopeudella. Kuormaa komposti levitysvaunuun niin, että massaa jää mahdollisimman vähän varastointipaikalla. Esimerkiksi 20 kuution levitysmäärä hehtaarille tarkoittaa noin 2 millin kerrosta. Olkikerros tai muu pohjakerros auman alla helpottaa lannoitevalmisteen kuormaamista. Monilla markkinoilla olevilla levitysvaunuilla voi levittää maanparannuskompostia. Tärkeintä on etsiä kyseiselle lannoitevalmisteen erälle ja käytettävälle laitteelle sekä levitystavoitteelle sopivat työtavat. Tee koelevitys niin, että tiedät, onko säädöt oikeat, onko pohjakuljettimen nopeus sopiva ja sopivassa suhteessa säätöportin asentoon. Mitä ajonopeutta käytetään? Saako pohjakuljettimen nopeuden säädettyä itsenäisesti? Levittyykö keskelle tavoitteen mukainen määrä? Pystytkö limityksellä tasaamaan reunoille levittyvän määrän niin, että ajojen yhteissumma lähestyy levitystavoitetta? Vasemmalla näkyy levityksen jälkeen joustopiikkijääkeellä mullattua kompostia. Seuraavana oli vuorossa vehnän kylvö ja täydennyslannoitus. Parhaan hyödyn maanparannuskomposteista saa levittämällä kohtuullisen määrän mahdollisimman tasaisesti.